Tätä jääsaunaa on viime vuonna ensimmäisen kerran täällä rakennettu täällä Piipsijärven rannalla tähän Piipsijärvi 24H-tapahtumaan, jolla taas on sitten niin kuin pidemmät perinteet tapahtumana täällä meidän kylällä. Ja nyt sitten vielä tehtiin tästä, että no me halutaan tehdä maailman suurin jääsauna, nyt on sitten tehty niin iso sauna, että katsotaan, että kuinka käy, että onko se maailman suurin jääsauna. Tämä on tämmöinen epävirallinen maailmanennätysyritys, että Guinnessin World Recordsille on tehty tästä ilmoitukset ja tehdään dokumentoinnit. Tämä 5000 kiloa jäätä on nostettu, että se on sellainen karkea arvio ja tähän tosiaan seinät nyt on niin kuin siinä korkeudessa, mitkä ne on, ja tähän tulee vielä katto päälle. Ja tässä on Haapaveeltä Jedun raksaopiskelijat on tehnyt meille lauteet. Täällä on oltu talkoilemassa maanantaina ja tulevat vielä kattoa sitten laittamaan. Ja tuohon tulee Narvilta kaksi kiuasta ja paikalliselta vattipiippuyritykseltä tulee sitten piivut. Ja että meillä pitäisi olla täällä sauna valamista sitten lauantaina puoleen päivän mennessä.